Oppitunti 1. Odottamaton seikkailu. Hyvää iltaa, Anna. Millainen viimeaikainen matkasi sujui? Hyvää iltaa, John. Valitettavasti se ei mennyt suunnitellusti. Voi ei! Pilasiko se koko matkasi vai pystyitkö toipumaan? Se oli aluksi melko haastavaa. Onnistuin kuitenkin löytämään tavan nauttia itsestäni. Olen iloinen kuullessani sen. Mikä tarkalleen meni pieleen? Kadotin matkalaukkuni lentokentällä. Se sisälsi suurimman osan tavaroistani. Sen on täytynyt olla uskomattoman stressaavaa. Miten selviydyit tilanteesta? Ilmoitin tappiosta välittömästi. Onneksi lentoyhtiö oli todella avulias. Ovatko he antaneet sinulle apua, kun odotit matkalaukkuasi? Joo, he tarjosivat minulle ilmaisen paketin, jossa oli välttämättömiä esineitä. Se oli heiltä antelias. Mitä kohteita sisältyi pakkaukseen? Tarjolla oli hammasharja, hammastahna ja perusvaatteet. Ne ovat tärkeitä välttämättömyyksiä. Onnistuivatko he hakemaan matkalaukkusi? 2 päivän kuluttua he löysivät sen ja toimittivat sen hotellilleni. Sen on täytynyt olla helpotus. Miten vietit nuo 2 päivää ilman tavaroitasi? Keskityin tutkimaan kaupunkia. Se pakotti minut olemaan spontaanimpi. Se kuulostaa hopeareunalta. Mihin seikkailuihin aloitit? Kävin paikallisilla markkinoilla ja kokeilin erilaisia katuruokia, jotka olivat ihastuttavia. Katuruoka on usein kaupungin kulttuurin sydän. Mitkä olivat suosikkiruokasi? Nautin erityisesti suolaisesta leivonnaisesta, joka oli täynnä lihaa ja mausteita. Kuulostaa herkulliselta. Koitko myös paikallisia nähtävyyksiä? Ehdottomasti. Kävin opastetulla kierroksella historiallisella alueella. Historiasta oppiminen rikastuttaa matkakokemuksia. Mitä löysit? Arkkitehtuuri oli upea. Jokaisella rakennuksella oli ainutlaatuinen tarina kerrottavana. Kuulostaa kiehtovalta. Tapasitko mielenkiintoisia ihmisiä matkoillasi? Todellakin. Tapasin useita paikallisia, jotka tarjosivat tietoa heidän kulttuuristaan. Nämä yhteydet johtavat usein ikimuistoisiin kokemuksiin. Olen samaa mieltä. Opin paljon enemmän kuin olin odottanut. Joskus odottamattomat käänteet voivat johtaa parhaisiin muistoihin. Nimenomaan. Matkalaukun menettämisestä tuli odottamaton seikkailu. On hämmästyttävää, kuinka näkökulma voi muuttaa tilannetta. Ehdottomasti. Palasin kotiin tarinoiden kanssa, joita vaalin. Olen iloinen kuullessani, että pystyit sopeutumaan. Kiitos, John. Ensi kerralla olen kuitenkin valmistautuneempi. Valmius on aina hyvä strategia matkoilla. Kyllä. Luon tarkistuslistan varmistaakseni, etten unohda mitään. Se auttaa sinua varmasti tulevissa matkoissa. Opin tästä kokemuksesta arvokasta oppia, turhautumisesta huolimatta. Nämä oppitunnit pysyvät kanssasi ja parantavat tulevia seikkailujasi. Odotan jo innolla seuraavaa matkaa, aseistettuna uusilla oivalluksilla. Se on henki. Seikkailu odottaa joka nurkan takana.
Joo, se tekee. Matkailu tarjoaa loputtomia mahdollisuuksia tutkimiseen. En malta odottaa kuulevani seuraavasta matkastasi. Kiitos, John. Toivon, että se on vielä rikastuttavampaa. Olen varma, että se tulee olemaan, ja odotan innolla seuraavaa keskusteluamme siitä. Oppitunti 2. Täydellisen loman suunnittelu. Hyvää iltapäivää, Anna. Kuulin äskettäin kauniista matkakohteesta. Hyvää iltapäivää, John. Kuulostaa hämmästyttävältä. Missä tämä paikka on? Se on rannikkokaupunki, joka tunnetaan upeista rannoistaan ja vilkkaasta kulttuuristaan. Olen kiinnostunut. Mikä tekee tästä kaupungista erityisen? Kaupunki tarjoaa henkeä salpaavia maisemia ja erilaisia ulkoilmaaktiviteetteja. Kuulostaa ihastuttavalta. Onko siellä kohtuuhintaista majoitusta? Joo, on olemassa useita budjettiystävällisiä vaihtoehtoja, mukaan lukien majatalot ja hostellit. Se on hyvä uutinen. Etsin usein kohtuuhintaisia paikkoja matkustaessani. Se mahdollistaa enemmän joustavuutta matkan suunnittelussa. Nimenomaan. Tykkään kohdentaa varoja kokemuksiin eikä ylellisyyteen. Älykäs ajattelu. Kokemukset luovat pysyviä muistoja. Mihin aktiviteetteihin voi osallistua käydessään tässä rannikkokaupungissa? Voit nauttia uinnista, patikoinnista ja paikallisten markkinoiden tutkimisesta. Nämä aktiviteetit kuulostavat nautinnollisilta. Onko tarjolla opastettuja kierroksia? Joo, on retkiä, jotka keskittyvät kaupungin historiaan ja luonnon kauneuteen. Paikallisen kulttuurin tunteminen parantaa matkakokemusta. Se varmasti tekee. Saat oivalluksia, joita et löydä matkakirjoista. Onko olemassa suosittuja ruokailuvaihtoehtoja, joita suosittelisit? Kaupunki tunnetaan kalaravintoloistaan. Tuoreita saaliita tarjoillaan päivittäin. Se on ihanaa. Rakastan kokeilla paikallista ruokaa matkoillani. Kannattaa kokeilla myös katuruokaa. Se tarjoaa ainutlaatuisen maun kulttuurista. Katuruoka tarjoaa usein aidon kokemuksen paikallisista makuista. Nimenomaan. Voit viettää päivän yksinkertaisesti tutustumalla paikalliseen ruokapaikkaan. Se kuulostaa tyydyttävältä tavalta viettää aikaani. Oletko harkinnut parasta aikaa vierailla tässä rannikkokaupungissa? Uskon, että myöhäinen kevät tai alkusyksy olisi ihanteellinen. Olet oikeassa. Sää on miellyttävä, ja väkijoukot ovat pienempiä. Siinä on järkeä. Vähemmän ruuhkaisten aikojen käyttäminen parantaa kokemusta. Puhumattakaan, majoitus voi usein olla halvempaa näinä aikoina. Se on merkittävä etu. Entä aktiviteetit illan aikana? Siellä on rantakokkoja ja elävän musiikin tapahtumia, joista voit nauttia. Kuinka ihanaa! Ilta rannalla kuulostaa täydelliseltä. Se luo rentouttavan ilmapiirin rentoutumisen päivän tutkimisen jälkeen. Voin jo kuvitella itseni siellä nauttien auringonlasusta. Auringonlaskut ovat aivan upeita, maalaten taivaan eloisilla väreillä. Kuulostaa lumoavalta. Haluaisin kuvata nämä hetket valokuviin. Valokuvat ovat loistava tapa muistaa niin kauniita kokemuksia. Kyllä,
Ne säilyttävät muistoja tulevina vuosina. Aiotko matkustaa kenenkään kanssa vai pidätkö mieluummin soloseikkailuista? Nautin matkustamisesta ystävien kanssa, koska kokemusten jakaminen rikastuttaa heitä. Olen samaa mieltä. Muiden kanssa jaetut kokemukset muuttuvat usein merkityksellisemmiksi. Onko sinulla suunnitelmia vierailla tässä rannikkokaupungissa itse? Harkitsen matkan järjestämistä tulevana kesänä. Sinun pitäisi. Haluaisin liittyä, jos päivämäärät sopivat yhteen. Se olisi ihanaa. Yhdessä matkustaminen voi luoda unohtumattomia muistoja. Olen varma, että meillä olisi fantastista aikaa tutkia. Voisimme myös luoda matkavlogin dokumentoimaan matkamme. Se on erinomainen idea. Se voisi kertoa muille ja innostaa heitä vierailemaan. Jaamme kokemuksistamme saatuja vinkkejä ja suosituksia. Odotan innolla, että pääsen keskustelemaan matkasta tarkemmin. Kyllä! Viimeisteltäänpä suunnitelmamme pian. Olen innoissani tämän seikkailun mahdollisuudesta. Yhdessä teemme siitä poikkeuksellisen kokemuksen. Oppitunti 3. Seuraavan seikkailun suunnittelu. Huomenta, Anna. Oletko miettinyt seuraavaa matkakohteesi? Huomenta, John. Kyllä, olen harkinnut matkaa. Tietysti. Minne aiot mennä ja milloin? Minun täytyy matkustaa Manchesterista Pariisiin. Toivon, että lähden ensi kuussa. Pariisi on kaunis kaupunki. Mitkä ovat tärkeimmät kiinnostuksen kohteesi siellä? Haluan tutustua taidemaailmaan, erityisesti Louvren. Louvre on upea museo. Oletko käynyt siellä aiemmin? Ei, en ole. Olen aina halunnut nähdä Mona Lisan. Tuo maalaus on ikoninen. Tulet varmasti nauttimaan kokemuksesta. Uskon niin. Lisäksi haluan kävellä Seinäjokea pitkin. Seinen tarjoaa kauniit näkymät kaupunkiin. Aiotko lähteä veneretkelle? Kyllä, haluaisin. Veneretki tuntuu täydelliseltä tavalta nähdä nähtävyyksiä. Se todella on. Voit nauttia maamerkeistä, rentoutuen veden äärellä. Lisäksi haluan vierailla Montmartressa. Olen kuullut, että se on viehättävä. Montmartrella on rikas taiteellinen historia. Tunnelma on ainutlaatuinen. Odotan innolla myös paikallisen keittiön maistamista. Ranskalainen keittiö on tunnettu maailmanlaajuisesti. Onko sinulla erityisiä ruokia mielessä? Haluan kokeilla escargotia ja ihastuttavaa leivonnaista. Molemmat ovat erinomaisia valintoja. Sinulla on kulinaarinen seikkailu. Ehdottomasti. Aion käydä konditoriassa ja maistaa perinteisiä croissanteja. Tuore croissant Pariisissa on pakollinen. Se ylittää odotuksesi. En malta odottaa. Oletko matkustanut Pariisiin aiemmin, John? Minulla on. Matkani oli täynnä unohtumattomia kokemuksia. Mikä oli matkasi kohokohta? Vierailu Eiffeltornissa auringonlaskun aikaan oli henkeäs alpaava. Voin vain kuvitella. Näkymä on täytynyt olla upea.
Se todellakin oli. Kaupungin valot, jotka ympäröivät taivaan rantaa, olivat maagisia. Toivon voivani ottaa kauniita valokuvia vierailuni aikana. Sinulla on varmasti monia mahdollisuuksia upeisiin valokuviin. Aion dokumentoida seikkailuni laajasti. Se on erinomainen idea. Sen avulla voit kokea muistot uudelleen. Kyllä, haluan jakaa kokemukseni ystävien ja perheen kanssa. Matkatarinoiden jakaminen inspiroi usein myös muita tutkimaan. Toivon, että tarinani rohkaisevat heitä vierailemaan uusissa paikoissa. Intohimosi matkustamiseen on tarttuvaa, Anna. Kiitos, John. Matkustaminen laajentaa näkökulmia. Olen täysin samaa mieltä. Jokainen matka opettaa meille jotain uutta. Todellakin. Se rikastuttaa ymmärrystämme eri kulttuureista. Onko sinulla mitään huolta matkustamisesta tänä aikana? Varmistan, että tarkistan matkustusrajoitukset ja turvallisuusohjeet. Tämä on viisas lähestymistapa. Pysyminen ajan tasalla on ratkaisevan tärkeää. Sijoitan myös matkavakuutukseen mielenrauhan vuoksi. Se on järkevä päätös. Aina on hyvä olla valmistautunut. Kyllä. Haluan nauttia matkastani ilman turhia huolia. Suunnittelusi kannattaa. Kuulostaa siltä, että olet valmis seikkailuun. Olen innoissani tästä uudesta matkasta. Minäkin olen innoissani puolestasi. Muista, että matkustamisen ydin on kokemus. Pidän sen mielessä. Kiitos kannustuksestasi, John. Olet tervetullut, Anna. En malta odottaa kuulevani seikkailuistasi Pariisissa. Oppitunti 4. Seikkailu Green Valleyssa. Huomenta, Anna. Harkitsetko matkoja tällä kaudella? Huomenta, John. Kyllä, harkitsen vierailua Green Valleyn kansallispuistossa. Olen kuullut monia upeita asioita Green Valleyn kansallispuistosta. Se tunnetaan henkeä salpaavista maisemistaan ja monipuolisista villieläimistään. Ehdottomasti. Näkemäni kuvat esittelevät upeaa luonnon kauneutta. Luin, että on olemassa lukuisia vaellusreittejä, jotka sopivat kaikille taitotasoille. Se on erinomainen uutinen. Nautin retkeilystä etenkin viehättävissä paikoissa. Minäkin. Hyvä vaellus mahdollistaa yhteyden luontoon. Onko sinulla mielessäsi tietty polku tutkittavaksi ensin? Harkitsen Ferntrail. Sen sanotaan olevan melko luonnonkaunis. Olen kuullut, että saniaispolku on reunustettu kauniilla kasveilla ja puilla. Kyllä se on. Vilkkaan vehreyden sanotaan luovan rauhallisen ilmapiirin. Kuulostaa ihanalta. Aiotko mennä yksin tai ystävien kanssa? Aion kutsua muutaman ystävän liittymään minuun tähän seikkailuun. Se parantaa kokemusta. Luonnon tutkiminen on nautinnollisempaa seurassa. Olen samaa mieltä. Jokainen voi jakaa tarinoita ja nauttia maisemista yhdessä. Oletko tarkistanut sääennusteen, milloin aiot mennä? Kyllä, ennuste näyttää lupaavalta. Siellä pitäisi olla auringonpaistetta ja leutoja lämpötiloja. Täydellinen vaellussää. Se tekee kokemuksesta vieläkin paremman.
Kuulin myös, että puistossa on piknikalueita. Piknik kuulostaa ihastuttavalta pitkän vaelluksen jälkeen. Aion pakata voileipiä ja virvokkeita kaikille. Se on fantastinen idea. Raikas ilma ja hyvä ruoka ovat loistava yhdistelmä. Kyllä. Uskon, että se tekee matkastamme ikimuistoisen. Vaeltamisen lisäksi, haluatko tehdä muita aktiviteetteja? Dortakeja. Haluaisin kokeilla lintujen tarkkailua. Puistossa asuu monia lajeja. Lintujen tarkkailu voi olla kiehtovaa. Niiden tarkkailu luonnollisessa elinympäristössään on palkitsevaa. Todellakin. Toivon voivani ottaa myös kauniita valokuvia. Muistojen tallentaminen visuaalisesti tuo seikkailuihin erityisen ilmeen. Olen samaa mieltä. Pidätkö valokuvauksesta matkustaessasi? Kyllä, minusta se on loistava tapa säilyttää kokemuksia. Se on myös hieno tapa jakaa matkasi muiden kanssa. Se on totta! Nautin tarinoiden ja kuvien jakamisesta ystävien kanssa. Oletko käynyt Green Valleyn kansallispuistossa aiemmin? Valitettavasti minulla ei ole vielä ollut mahdollisuutta. Sinun pitäisi harkita liittymistä kanssamme tälle matkalle. Haluaisin liittyä sinuun. Tutustuminen ystävien kanssa on aina hauskaa. Se on iloinen kokemus hyvässä seurassa. Tarkistan aikatauluni nähdäkseni, olenko käytettävissä. Toivottavasti selviää, John. Mitä enemmän, sitä parempaa. Olen samaa mieltä. Kuinka kauan aiot viipyä puistossa? Ajattelen päiväretkeä, mutta viikonloppuseikkailu voisi olla vielä parempi. Viikonloppu mahdollistaisi enemmän tutkimista ja rentoutumista. Nimenomaan. Puistossa on monia piilotettuja helmiä löydettäväksi. Pidemmän oleskelun suunnittelu antaisi sinulle mahdollisuuden uppoutua täysin luontoon. Kyllä. Keskustelen siitä ystävieni kanssa. Kerro minulle, miten se menee. Haluan kuulla kaikista seikkailuista. Jaan varmasti kaiken. Kiitos innostuksestasi, John. Kiitos, että sisällytit minut suunnitelmiisi, Anna. Odotan innolla seikkailua Green Valleyn kansallispuistossa. Ristikkomerkki oppitunti 17. Matka kestävään elämään. Huomenta, Anna. Oletko koskaan ajatellut kestävämpää elämää? Huomenta, John. Kyllä, olen harkinnut sitä usein. Se on tärkeä aihe. Olen samaa mieltä. Kestävä elämä on elintärkeää planeettamme tulevaisuudelle. Mikä herätti kiinnostuksesi tähän aiheeseen? Luin äskettäin kirjan jätteen vähentämisestä ja resurssien säästämisestä. Kuulostaa valaisevalta. Mitkä olivat joitain keskeisiä kohtia, jotka pidit vakuuttavina? Kirjassa korostettiin kompostoinnin ja kierrätyksen merkitystä. Kompostointi voi vähentää jätettä merkittävästi. Oletko aloittanut kompostoinnin? Minulla on. On kiehtovaa nähdä, kuinka orgaaninen jäte voi muuttua ravinnepitoiseksi maaperäksi. Se on ihanaa. Se on kuin antaisi takaisin maan päälle. Nimenomaan. Lisäksi kirjassa keskusteltiin uudelleen käytettävien tuotteiden käytöstä. Uudelleen käytettävät tavarat ovat todellakin keskeinen osa kestävää elämää. Olen vaihtanut uudelleen käytettäviin ostoskasseihin ja vesipulloihin.
Ne ovat erinomaisia valintoja. Se vähentää muovijätettä merkittävästi. Olen myös alkanut ostaa tuotteita, joissa on minimaalinen pakkaus. Se on hieno käytäntö. Se kannustaa yrityksiä vähentämään ylimääräisiä pakkauksia. Se tekee. Ympäristötietoisten tuotemerkkien tukeminen voi vaikuttaa. Oletko tutustunut paikallisiin maanviljelijöiden markkinoihin? Joo, kävin äskettäin eräässä. Tuotteet olivat tuoreita ja paikallisesti tuotettuja. Paikalliset markkinat edistävät yhteisöä ja vähentävät liikenteen päästöjä. Tunsin oloni hyväksi tukea paikallisia viljelijöitä nauttien luomutuotteista. Tämä on win-win-tilanne. Löysitkö uusia ruokia? Kokeilin erilaisia perintötomaatteja. Ne olivat herkullisia. Perintötomaateilla on niin rikkaat makut. Nautin niistä salaateissa. Kyllä, aion kokeilla niitä ruoanlaitossa. Ruoanlaitto tuoreilla ainesosilla parantaa minkä tahansa ruokalajin makuja. Olen myös yrittänyt valmistaa enemmän kasvipohjaisia aterioita. Se on terveellinen valinta. Kasvipohjaiset ruokavaliot voivat olla erittäin ravitsevia. Olen samaa mieltä. Ne voivat myös vähentää eläintuotantoon liittyvää hiilijalanjälkeä. Teet uskomattomia muutoksia, John. Kiitos, Anna. Toivon innostavani muita pohtimaan kestäviä käytäntöjä. Ponnistelusi voivat johtaa aaltoille vaikutukseen yhteisössä. Uskon, että jokainen pieni teko edistää suurempaa liikettä. Todellakin. Oletko miettinyt tulevaisuuden kestäviä hankkeita? Harkitsen yhteisön siivoustapahtuman järjestämistä. Se on fantastinen idea. Se voisi lisätä tietoisuutta paikallisista ympäristökysymyksistä. Toivon voivani kerätä vapaaehtoisia auttamaan siivouksessa. Auttaisin mielelläni. On tärkeää suojella luonnollisia tilojamme. Kiitos, Anna. Osallistumisellasi on merkitystä. Yhdessä voimme edistää kestävän kehityksen kulttuuria yhteisössämme. Kyllä, se on tavoite. Aloitan tapahtuman suunnittelun pian. Pidä minut ajan tasalla. Odotan innolla osallistumista. Jaan varmasti yksityiskohdat kanssasi. On innostavaa nähdä ihmisten ryhtyvän toimiin paremman tulevaisuuden puolesta. Kiitos tuestasi, Anna. Yhdessä voimme vaikuttaa myönteisesti. Ehdottomasti. Kannatamme jatkossakin kestävän elämän puolesta. Joo, johdettakaamme esimerkillä ja inspiroitakaamme muita matkan varrella. Oppitunti 5. Koulutusmaisema. Hyvää iltapäivää, Anna. Luin USA:n koulutusjärjestelmästä. Hyvää iltapäivää, John. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä opit? Huomasin, että joissakin kaupungeissa voi olla yläkoulujärjestelmä. Kyllä, uskon, että järjestelmä mahtuu lapsia luokasta 7 luokkaan 9. Nimenomaan. Se toimii siirtymänä peruskoulun ja lukion välillä. Se on tärkeä vaihe lapsen koulutusmatkalla. Se todellakin on. Opiskelijat kohtaavat erilaisia mukautuksia tänä aikana.
Mitkä ovat joitain perustavanlaatuisista muutoksista, joita he kokevat? Akateemisesti aiheista tulee erikoistuneempia ja haastavampia. Se voi olla opiskelijoille melko vaativa. Kuinka he sopeutuvat? Monet yläkoulut tarjoavat ohjausohjelmia, jotka auttavat oppilaita sopeutumaan. Ohjausohjelmat ovat hyödyllisiä, ne voivat tarjota tukea ja resursseja. Neuvonantajat ovat käytettävissä auttamaan opiskelijoita akateemisissa ja henkilökohtaisissa asioissa. Tämä tukijärjestelmä on elintärkeä näinä muodostumisvuosina. Se auttaa opiskelijoita kehittämään sosiaalisia taitoja ja rakentamaan itseluottamusta. Mitä aineita tyypillisesti tarjotaan yläasteissa? Ydinaineet, kuten matematiikka, luonnontieteet, englanti ja yhteiskuntatieteet, ovat välttämättömiä. Onko tarjolla myös valinnaisia kursseja? Kyllä, opiskelijoilla on usein mahdollisuus valita valinnaisia aineita, kuten taidetta tai musiikkia. Valinnaiset opinnot antavat opiskelijoille mahdollisuuden tutkia kiinnostuksen kohteitaan. Se voi olla loistava tapa edistää luovuutta. Todellakin! Osallistuminen toimintaan, kuten bändiin tai teatteriin, voi olla rikastuttavaa. Luokan ulkopuolisella toiminnalla on myös tärkeä rooli opiskelijoiden kehityksessä. Kyllä, ne edistävät tiimityötä ja johtamistaitoja. Kuinka yläkoulut valmistavat oppilaita lukioon? Ne tarjoavat perustietoja, opintotaitoja ja kehitysohjelmia. On lohdullista tietää, että koulut asettavat etusijalle valmistautumisen seuraavaan vaiheeseen. Ehdottomasti. Tämä valmistelu on ratkaisevan tärkeää opiskelijoiden menestyksen kannalta. Ovatko yläkoulut yleisiä kaikissa osavaltioissa? Ei välttämättä. Joillakin alueilla voi olla keskikouluja, jotka kattavat sen sijaan luokat 6–8. Se on mielenkiintoista. Onko opetussuunnitelmassa eroa yläasteen ja yläasteen välillä? Opetussuunnitelma voi vaihdella, mutta tavoite pysyy johdonmukaisena, helpottaa opiskelijoiden kasvua. Ymmärrän. Jokaisella järjestelmällä näyttää olevan oma lähestymistapansa koulutukseen. Kyllä. Paikalliset yhteisöt vaikuttavat usein koulutusjärjestelmän rakenteeseen. Miten tämä vaihtelu vaikuttaa opiskelijoiden kokemuksiin? Se tarkoittaa, että opiskelijoilla voi olla erilaisia mahdollisuuksia asuinpaikastaan riippuen. Siinä on järkeä. Resurssien saatavuus voi vaikuttaa suuresti koulutuksen laatuun. Nimenomaan! Koulut, joilla on enemmän rahoitusta, voivat usein tarjota monipuolisia ohjelmia. Toivon, että kaikki opiskelijat voivat saada laadukasta koulutusta sijainnistaan riippumatta. Tämä on todellakin tärkeää yhtäläisten mahdollisuuksien edistämiseksi. Koulutus on yksi henkilökohtaisen ja yhteisön kehityksen pilareista. Totta! Se muokkaa yksilöitä ja ohjaa yhteiskunnallista kehitystä. Uskon, että koulutusjärjestelmien on jatkuvasti mukautettava vastaamaan opiskelijoiden tarpeita. Olen samaa mieltä. Yhteiskunnan kehittyessä myös koulutusjärjestelmän on kehityttävä. On innostavaa miettiä koulutuksen mahdollista tulevaisuutta. Innovaatioon ja parantamiseen on monia mahdollisuuksia. Odotan innolla, miten nämä muutokset kehittyvät vuosien varrella. Minäkin, Anna. Koulutus on edelleen kiehtova ja olennainen aihe. Kiitos mielenkiintoisesta keskustelusta, John. Ilo on minun, Anna. Nautin näiden aiheiden tutkimisesta kanssasi.
Oppitunti 6. Psykologian syvyyksien tutkiminen. Hyvää iltapäivää, Anna. Osallistuin äskettäin kiehtovaan psykologian seminaariin. Hyvää iltapäivää, John. Kuulostaa kiehtovalta. Mitä aiheita käsiteltiin? Seminaarissa käsiteltiin psykologian eri näkökohtia. Nämä ovat vain muutamia psykologian monista alueista. Mihin erityisaloihin he keskittyivät seminaarin aikana? He tutkivat kognitiivista psykologiaa, käyttäytymispsykologiaa ja sosiaalipsykologiaa. Jokainen näistä aloista on runsaasti tietoa. Mikä kiehtoi sinua eniten? Minusta kognitiivinen psykologia oli erityisen mielenkiintoinen. Se tutkii, miten ihmiset ajattelevat ja käsittelevät tietoa. Ajatusprosessien ymmärtäminen voi tarjota arvokkaita oivalluksia ihmisen käyttäytymisestä. Nimenomaan. Se selittää, miten yksilöt tekevät päätöksiä ja ratkaisevat ongelmia. Se on kriittinen osa jokapäiväistä elämää. Kuinka kognitiivista psykologiaa sovelletaan reaalimaailman skenaarioissa? Se vaikuttaa esimerkiksi koulutusstrategioihin tunnistamalla tehokkaita oppimistekniikoita. Se on kiehtovaa. Onko olemassa tekniikoita, joista olet oppinut, jotka ovat erityisen tehokkaita? Kyllä, tekniikat kuten väliaikainen toisto ja aktiivinen muistaminen parantavat säilymistä. Olen kuullut näistä strategioista. Ne kannustavat pitkäaikaisen muistin kehittämiseen. Todellakin, ne ovat käytännöllisiä työkaluja sekä opiskelijoille että ammattilaisille. Entä käyttäytymispsykologia? Mitä oivalluksia seminaari tarjosi? Käyttäytymispsykologia tutkii, miten ulkoiset tekijät vaikuttavat käyttäytymiseen. Siinä on järkeä. Se keskittyy havaittavissa oleviin toimiin sisäisten ajatusten sijaan. Oikein. Sitä käytetään usein terapeuttisissa olosuhteissa käyttäytymisen muokkaamiseen. Tekniikat, kuten positiivinen vahvistus, näyttävät toimivan hyvin. Ehdottomasti. Halutun käyttäytymisen palkitseminen voi kannustaa toistamiseen. Käyttäytymispsykologia tarjoaa käytännön sovelluksia eri aloilla. Todellakin, se on erityisen tärkeää koulutuksessa ja terapiassa. Entä sosiaalipsykologia? Mistä näkökohdista keskusteltiin? Sosiaalipsykologia tutkii, miten yksilöt ovat vuorovaikutuksessa ja vaikuttavat toisiinsa. Se on kiehtova tutkimusalue. Se voi auttaa meitä ymmärtämään ryhmädynamiikkaa. Kyllä, käsitteitä kuten vaatimustenmukaisuus ja ryhmäajattelu keskusteltiin yksityiskohtaisesti. Nämä käsitteet vaikuttavat suuresti päätöksentekoprosesseihin ryhmissä. Todellakin! Näiden dynamiikan ymmärtäminen voi parantaa viestintää ja yhteistyötä. Näen käytännön seuraukset. Psykologian tuntemus rikastuttaa monia ammatteja. Todella! Psykologia on yksi monipuolisimmista opintoaloista. Se tarjoaa varmasti työkaluja ymmärtää itseämme ja muita. Onko sinulla psykologian taustaa, Anna? Opiskelin psykologiaa perustutkinto-opintojeni aikana. Se herätti kiinnostukseni. Se on ihanaa. Mikä tietty alue resonoi sinuun eniten? Minua kiinnosti erityisesti kehityspsykologia. On kiehtovaa ymmärtää, miten yksilöt kasvavat ja muuttuvat.
Kehityspsykologia tarjoaa oivalluksia elämänvaiheista ja virstanpylväistä. Kyllä. Se selittää kognitiivisen ja emotionaalisen kehityksen lapsuudesta aikuisuuteen. Jokainen vaihe tarjoaa ainutlaatuisia haasteita ja mahdollisuuksia. Saatu tieto voi auttaa vanhempia ja kasvattajia kasvun edistämisessä. Nimenomaan. Se osoittaa tukevien ympäristöjen merkityksen. Uskon todella, että psykologia parantaa ymmärrystämme ihmisten kokemuksista. Olen samaa mieltä, Anna. Se auttaa meitä navigoimaan suhteissa ja yhteiskunnallisessa dynamiikassa. Seminaari kuulostaa rikastuttavalta. Onko suunnitteilla jatkoistuntoja? Joo, järjestäjät aikovat järjestää lisää työpajoja, jotka keskittyvät käytännön sovelluksiin. Olisin mielelläni läsnä. Käytännön tieto on korvaamatonta. Pidämme toisemme ajan tasalla tulevista istunnoista. Arvostaisin sitä, John. Voimme tutkia tarkemmin yhdessä. Yhdessä voimme paljastaa lisää tästä kiehtovasta kentästä. Odotan innolla syventymistä psykologian monimutkaisuuteen. Niin minäkin, Anna. Se on matka, jolle kannattaa lähteä. Oppitunti 7. Uusi asunto. Hyvää iltapäivää, Anna. Onnistuitko löytämään lisää tietoa uudesta asunnosta? Hyvää iltapäivää, John. Kyllä, keräsin tietoja vuokrausalueen hinnoista. Se on hienoa kuulla. Mitä huomasit hinnoista? Ne ovat melko kohtuullisia verrattuna muihin kaupungin osiin. Olen iloinen kuullessani sen, mitkä ovat yhden makuuhuoneen huoneiston keskimääräiset hinnat. Keskimääräiset hinnat vaihtelevat 800 000 dollariin kuukaudessa. Se vaikuttaa reilulta. On välttämätöntä löytää mukava paikka budjetin rajoissa. Ehdottomasti. Entä vuokrasopimus? Mitään erityisiä yksityiskohtia, joita suosittelisit? Kyllä, on välttämätöntä lukea vuokrasopimus perusteellisesti. Mihin erityisiin näkökohtiin minun pitäisi kiinnittää huomiota? Keskity vuokrasopimuksen kestoon ja uusimista koskeviin lausekkeisiin. Siinä on järkeä. Haluan varmistaa, että se sopii pitkän aikavälin suunnitelmiini. Lisäksi, tarkista vakuuksia ja huoltovelvollisuuksia koskevat ehdot. Kiitos neuvoista. Nämä yksityiskohdat voivat vaikuttaa merkittävästi kokemukseeni. He varmasti voivat. Vuokrasopimuksen läpinäkyvyys on ratkaisevan tärkeää mielenrauhan kannalta. Pidän silmällä myös piilotettuja maksuja. Tämä on viisas lähestymistapa. Kaikkien kustannusten selvittäminen etukäteen on tärkeää. Arvostan oivalluksiasi. Onko jotain muuta, mitä minun pitäisi harkita? Varmista, että ymmärrät lemmikkejä ja vieraita koskevat säännöt. Minulla on lemmikki, joten minun on vahvistettava se. Monissa huoneistoissa on tiukat lemmikkieläinten säännöt. On parasta selventää etukäteen. Kysyn siitä, kun teen kyselyjä. Entä apuohjelmat? On tärkeää tietää, mitkä apuohjelmat sisältyvät vuokraan. Se on hyvä pointti. Haluan budjetoida tehokkaasti kaikki kulut. Kuukausikustannusten ymmärtäminen auttaa sinua suunnittelemaan paremmin.
Teen parhaani kerätäkseni kaikki nämä tiedot ennen kuin allekirjoitan mitään. Pärjäät hyvin. Perusteellinen lähestymistapa hyödyttää sinua pitkällä aikavälillä. Kiitos, John. Tunnen itseni nyt luottavaisemmaksi. Olen iloinen voidessani auttaa. Oletko jo käynyt asunnossa? Kyllä, kiertelin sitä eilen. Sieltä on ihana näkymä ja runsaasti luonnonvaloa. Kuulostaa ihanalta. Valoisa asuintila voi parantaa yleistä tunnelmaa. Olen samaa mieltä. Naapurusto vaikuttaa myös ystävälliseltä. Tukeva yhteisö parantaa elämiskokemusta merkittävästi. Voisin nähdä alueella perheitä ja nuoria ammattilaisia. Se on terveellinen sekoitus. Se johtaa usein elinvoimaiseen paikalliseen kulttuuriin. Toivon tapaavani uusia naapureita ja saada ystäviä nopeasti. Yhteyksien rakentaminen parantaa kuulumisen tunnetta. Uskon niin. Olen innokas asettumaan uuteen ympäristööni. Innostuksesi on tarttuvaa. Mikä on seuraava askel sinulle? Aion viimeistellä tutkimukseni ja valmistella kysymyksiä vuokranantajalle. Se on erinomainen seuraava askel. Ole aktiivinen keskusteluissasi. Minä teen. Haluan varmistaa, että se on oikea päätös. Luota vaistoihisi. Kodin pitäisi tuntua mukavalta ja vieraanvaraiselta. Kiitos kannustuksestasi, John. Se merkitsee paljon. Odotan innolla kuulevani uudesta seikkailustasi asunnossa. Pidän sinut ajan tasalla. Uskon, että tämä tulee olemaan merkittävä muutos elämässäni. Se varmasti tulee olemaan. Hyväksy uusi luku edessä.